Mä en ole koskaan halunnut rajata itseäni vain ainoastaan vaatesuunnitteluun, vaan mä koen enemmänkin olevani taiteilija, jolle muoti ja vaatteet on yksi kanava ilmaista itseään. Mulla on ihan pienestä pitäen kulkenut piirustuslehtien mukana ja mun ystävät on aina tiennyt, että mä rakastan piirtää. Ja mun ystävien painostuksella oikeastaan mä hain sitten tämmöiseen muotiohjelmaan, jossa mä kipusin finaalikolmikkoon, jonka jälkeen mun ura lähti oikeastaan käyntiin. Yhdessä tekeminen on mulle äärimmäisen tärkeää. Ilman mun tiimiä mä en pääse toteuttamaan mun kaikkia villimpiä ideoita, mitä mulla on. Luonto on mulle tosi tärkeä inspiraation lähde. Mä saatan viettää paljon aikaa meren äärellä tai maan kaupungilla. Mä koen arkkitehtuurin tällä hetkellä tosi kiehtovaksi. Mä rakastan erilaisia pintoja. Se voi olla hetki, se voi olla tuoksu, joku biisi. Mulle luovuus on sitä, ettei ole rajoja. Mitkään ihmisten mielipiteet tai labelit ei saa rajata sitä sun näkemystä. Pitää olla rehellinen sille, kuka on ja mistä tulee.